väsymys vei, että siellä on 7 äijää. Ei sitä tietenkään kukaan halua, mutta katastrofivirhe. Aivan katas. Tässä nähdään koko ajan 7 pelaajaa tässäkin kuvissa. Voi herra pieksut. Tunne ja väsymys vie. Se on todella hurja jäähy KK:lle. 1.14 jäljellä. 4 pelaajaa KK:lla. Totta kai sieltä lähtee maalivahti pois ja 5 otetaan sitten jäälle, mutta vaikeammaksi ja nyt todella vaikeaksi menee Myyrän joukoilla tilanne. Jotain harhautusta, jotain riskiä, jotain luovuutta tarvitaan nyt KK:lta. Nokia-areenasta nousee yleisöä seisomaan. Mutta KK lähettää purkukiekkoa toiseen päähän. Ja nyt lähtee Rantelinen pois. Oden iskee Jokipakkaa kiinni. Jesper Mattila Sylvegård keskialueelle tulee. Maali siis tyhjänä, mutta KK:lla vain 5 pelaajaa. Tapparalla sama määrä. Paajanen Tarssiselle laidalla. Oden tulee sieltä päätyyn. Jesper Mattila menee ensimmäisenä. Jälleen samaan päätyyn mennään painimaan. Tappara kaivaa kiekon itselleen. Ondrej Pavel keskialueelle tulee. Ja seuraavaksi Julius Mattila. Sylvegård laukoo ohi maalista. Tyhjästä maalista ohi. Ja vielä KK:lla ohut oljenkorsi olemassa. Puoli minuuttia jäljellä. KK tulee keskialueen yli. Väsyneenä viimeisiä työtöjä yrittäen. Otto Paajanen, kiekko päätyy. Jesper Mattila poimii. Mattila laidalle. Pavel Davidson. Pääseekö KK edes kerran tästä laukomaan? Tappara nostaa jälleen pois. Ja kaukaa joutuu KK hakemaan. 10 sekuntia enää. Markus Davidson tulee. Nyt on jo epätoivoinen tilanne KK:lla. Davidson yrittää vielä kerran. Sekunnit lipuvat. Paajanen. Heliako torjuu kulmalta. Kiekko kulmaan. Viimeiset sekunnit. Tappara on Suomen mestari. Vuosimallia 2026. Tappara on Suomen mestari. Tappara on Suomen mestari vuosimallia 2026. Seurahistorian 21. Suomen mestaruus. Tappara ja TPK-mestaruudet mukaan luettuna. 4. mestaruus viimeisten 5 vuoden sisällä. 4-3. Yksi kaikkien aikojen finaalisarjasta päättyi 2-1 lukemin 7 pelin osalta. Niin, tämä voitto ei tunnu tunnilla. Tämä oli loistava 7. peli Tapparalta ja ei KK saanut sitten Tapparan tason takia sellaista loppukirjaa enää tossa ja kiistattomasti Suomen ykkösseura kilpailu ei ole, koska he ovat niin ylivoimaisia. 4. mestaruus 5 vuoteen. Kova suoritus.
lähtivät ylivoimaisena suosikkina näihin playoffeihin. Monta kertaa oli paljon kysymysmerkkiä playoff-kevään aikana, mutta ylivoimainen suosikki voitti lopulta mestaruuden. KK:lle seurahistorian ensimmäinen mitali, Varion hopeinen. Upea taistelu. Se ei tällä hetkellä tietysti koululaisia lämmitä pätkän vertaan, mutta varmasti ajan saatossa se siitä lämmittää maailmaa. Tappara nousi välieräsarjassa ja finaalisarjassa molemmissa 0-2 tilanteesta ottelusarjan voittajaksi. Liigahistoriassa eli toinen kerta, kun finaalisarjassa 0-2 tilanteesta mestariksi nousee joku joukkue. Tappara oli silloinkin 2017 sen tekijä. Ja kaikki pudotuspelisarjat huomioituna 7 kertaa 0-2 tilanteesta on noustu voittoon. 4 kertaa sen on tehnyt Tappara paras 7 sarjoissa. Joten kuten aikoinaan menestynyt pesäpallojohtaja Mikko Duksa Kurhonen Suottamon Jyvyn dynastian pesäpallojoukkueesta sanoi, että sitä on hyvä jäljitellä. Tappara ei olisi Tappara, jos se ei olisi Tappara. Se on. KK:lle hoidettiin. Tänään pelattiin mun mielestä sarjan paras peli. Se me lähdettiin hakemaan, sen me saatiin. Ihan älyttömän hieno niin luonteen näyttö joukkueelta, että joka jätki tuli pelaamaan eikä jännittämään, että oli minusta ansaittu voitto tänään. Joo, jos mietitään Ilves-sarjaa, tätä sarjaa, niin aika vaikea kautta kaivoitte tämän kullan. No vaikea. Playereissa parhaat joukkueet aina pelaa. Kun välieristäkin eteenpäin 4 parasta, niin ei se helppoa ole, eikä pidäkään olla. Että totta kai, mutta se mikä on, niin pystyy parantamaan joka sarjan aikana. Se on niin iso juttu näissä playereissa, että ei se miten aloittaa, vaan miten lopettaa. Mitä tää merkkaa sulle? No siis ihan älyttömästi, että niinku itselle on aika vaikeita kausia niinku henkilökohtaisesti ja pitää aika syvältä välillä kaivaa, niin hieno saada palkinto tämmösen joukkueen ja organisaation. Ilves-sarjassa me lähdettiin täältä pois ja Ari Vallin kiros siinä ratin takana, että hitto siellä Rauhalallakin on 5 mestaruutta jo ja hänellä on 6, että peruutuspeilissä näkyy porukkaa. Nyt kommentit siihen. Voit sä oot tasoissa sen kanssa? Ollaan oman kylän poikia, niin vielä olet Anskan katasossa. Kiitos Meijuli. Kiitos. Ei voi väheksyä, että ne pelaajat, jotka siellä kopissa on, niin hehän jääkiekko. Tappara mies, mestaruuksia tulee kun keväällä omeni puissa, hä? Joo, näin on sattunut. Tai päässyt käymään, että nautitaan nyt. No hei, miltä se nyt tuntuu? Sä oot näitä voittanut aikaisemmin, mutta jokainen on spesiaali varmasti, niin mikä päällimmäinen tunne on just nyt? Ja onko myrräsen? On kyllä äärettömän kiitollinen ja hieno fiilis, että saanut monta vuotta olla täällä, saanut kasvaa hienojen pelaajien varjossa ja saanut meidän oppia ja oma rooli koko ajan kasvanut ja tiedin koko ajan, että tää on viimeinen peli, niin kyllä aika tunteelliseksi vetää, kun tietää, että tää jäi toistaiseksi viimeiseksi täällä. Se on aika upea päätös toistaiseksi viimeiselle pelille täällä. Onko jotain semmosia, mainitsitkin sä oot täältä kasvanut koko ajan siihen supertähden rooliin, niin semmosia pelaajia ehkä kenen kanssa oot alkuaikoina pelannut, miksei nytkin ketä haluaisit nostaa esiin tässä kohtaa? No, varmasti jää nimiä paljon mainitsematta, mutta totta kai kun Kuusela Peltola silloin kun tulin, niin ottivat hienosti vastaan nuoren pojan, kun oli 17 ja alkoi kasvattaa siitä ja sitten totta kai Rauhala, kenen kanssa on nyt jokaisen vuoden tässä pelannut ja erinomainen kapteeni, miten näyttää mallia joka vuosi ja on ihan Tapparan ruumiillistuma, se miten näyttää mallia tuo joka päivä, mutta kyllä mun on pakko mainita se Vellu Savinainen. Vaikka se ei tänä vuonna meidän joukkueessa enää ole ja playoffit alkaa, niin joka peliä ennen se jaksaa soittaa ja pumpata renkaita ja 3 peliä se oli kattamassa ja 3 me voitettiin, että varmaan pitää vähän kiitos sinnekin antaa. No mennään sitten vähän tähän.